Halo Estepinnalta tässä morjesta. Tällä videolla käydään läpi, miten tiilikaton pinnoitus etenee vaihe vaiheelta ja miten päästään tästä tilanteesta tähän. Tiilikaton pinnoitus antaa suojaa tiilikatolle noin 15-20 vuotta. Tiilikaton pinnoitusurakka niin se hoituu yleensä 2-4 työpäivässä. Ihan ensimmäiseksi homma lähtee liikenteeseen sillä, että me hommataan kaikki tarvittavat työvälineet ja pinnotteet. Palvelu toimii avaimet käteen periaatteella. Kun maalarit saapuu paikalle, me tarkistetaan aluskate ja läpiviennit ja tehdään tarvittavat paikkaustoimenpiteet. Toisena työvaiheena sitten käydään koko katto läpi, katsotaan onko sillä rikkinäisiä tiiliä ja mikäli näitä rikkinäisiä tiiliä löytyy, niin ne vaihdetaan uusiin ehjiin tiiliin. Sitten tällaiset kiiritiilet, niin ne leikataan oikeaan muotoon. Kolmantena työvaiheena tuohon talon ympärille levitetään tuollainen halla-harso ja sitten mikäli jotain muita suojattavia paikkoja, niin nämä myös suojaukset tehdään. Neljäntenä työvaiheena katto painepestään, sieltä saadaan irtolikaa ja sammalle irti. Mikäli kattoa ei aio pinnottaa, niin sitä ei ole suositeltavaa painepestä, koska painepesu aina rikkoo tiilen pintaa. Ja jos ei aio pinnottaa, niin silloin sitä tiilen pintaa ei saa uudelleen ehjäksi. Painepesun tuloksena se sammal ja muu lika sieltä katolta tulee tästä katoharjaa pitkin ja tippuu tuohon äskettäin levitellyt halla-harsolle, josta se on tosi helppo sitten kerätä kyytiin ja viedä jätekeskukseen. Painepesun jälkeen sitten vielä rännit tyhjennetään ja katsotaan, että niissä vesi kulkee. Ja vielä ennen katon pinnottamista niin katolle levitetään kasvuston torjunta-aine, jonka tehtävä on sitten estää uuden sammalkasvuston kasvamista siellä uuden pinnotteen alla. Ja vihdoin kuudentena työvaiheena päästään siihen itse asiaan eli pinnottamiseen. Tiilien reunat ne käydään läpi pensselillä, taittelalla ja sitten tuo iso pinta pinnotetaan ruiskulla. Pinnoitus tehdään 2 kertaa. Ensimmäinen kerros tehdään ohennetulla pinnotteella, jotta se pinnote pääsee kunnolla imeytymään sinne tiileen. Sitten toinen kerros tehdään itse täydellä tavaralla, jotta sitten se muodostaa siihen ehjä ja kestävän lopputuloksen. Urakan lopuksi pinnottamisen jälkeen niin asiakkaalle sitten pinnotetaan varatiiliä varastoon, että mikäli sitten myöhemmisellä katolta rikkoontuu tiiliä, niin onpahan sitten ehjä hyvässä pinnassa olevia tiiliä varastossa vaihdettavaksi. Urakan lopuksi sitten käydään asiakkaan kanssa tehty työ läpi ja tehdään lopputarkastuspöytäkirja tästä työstä. Urakalle myös myönnetään takuu. Lopputarkastuspöytäkirjan laatimisen jälkeen kerätään kamppeet, siivotaan roskat, me viedään ne jätekeskukseen ja homma on paketissa. Tässäpä tiilikaton pinnoitus vaihe vaiheelta. Näin homma hoituu ja saadaan kestävä lopputulos aikaiseksi.